No niin, eli täällä ollaan Star Citizenissä saatu peli käynnistymään ja se nykyään itse asiassa käynnistyy tosi pitkään. Mutta uusi päivitys, uusi paikka. Itse asiassa niin kuin kuvasta näkyy, se on Leivua kaupunki pilvissä. Niin mä näytän tätä Star Citizenia tällä kertaa ja tässä ollaan, tässä on mun hotellihuone. Voisin itse asiassa kokeilla tuota videokaappausta, niin kanssa pistää päälle. Mä oon yleensä tehnyt näitä Star Citizen videoita, niin ne on... Niissä on tosiaan niin... kamera alkanut lagittaa jostain syystä, mutta mä en tiedä, että uusi versio pelistä, uudet kujeet. No. Ei nyt välttämättä hirveästi ole tullut uutta, mutta katsotaan nyt tällä kertaa, että mitä uutta tänne on tullut. Ja tässä on mun kaveri ihmeellisenä, koska mä oon joutunut uuden hahmon tekemään, niin se kattelee, että missä tässä on niinku herätty. Tää on tämmönen niinku päiväni murmelina. Ja Orson on tosiaan, niinku näkyy itse asiassa tuosta ikkunasta ulos, niin se on Leijuva kaupunki pilvissä. Ja tällä hetkellä ei anna törkeetä lagipiikkiä mulle. Latautuminen kesti aika pitkään, mutta niin. Joo. Volumetriset pilvet mä pistin mediumille, koska ne tää syö aika paljon tehoja. Täytyy kans varmistaa, että kuuletteko te mitään. Hieno homma. Jotain se siellä pihisee. Ja voitais katsella tätä kaupunkia. Tässä on joku telakkakin itse asiassa. Mikä tossa menee? Mä en oo aikaisemmin käynyt täällä siis, eli tää on taas näitä näin niinku vähän sokeita sokkoja kokeiluita. Star Citizenissä on helppo tehdä sokeita kokeiluita. Menemme jääplaneetalle jäätymään. Vaikka näinkin. Oho. Tässä tää on hauska, kun tässä on aina niin kuin mahdollisuus mielenkiintoisesti yllättyä, niin... Eli Crusader Industries on tää korporaatio, joka omistaa tän kaasuplaneetan. Tää on siis kaasuplaneetta, eli täällä ei ole... No, se tulee olemaan nestemäistä typpeä se ydin. Niin siihen ei voi laskeutua, mutta ilmakehään voi tämmösiä roikkuvia kaupunkeja perustaa. Mikä on hyvin, hyvin jännä. Ja näillä on ollut piraattien kanssa ongelmia. Tää Crusaderin tähtijärjestelmä, niin täällä on rikollisuuden kanssa ongelmia. Täällä on itse asiassa Nine Tails Lockdown-niminen tapahtuma. Pitäisi alkaa myöhemmin tänä vuonna. Mutta täällä on jo nyt tällä hetkellä viikoittaisia tai tunnin välein tapahtuvia, niin kuin, toistuvia tapahtumia. Niin kuin, pääsee reiskiinkin, jos haluaa. Sen lisäksi Xeno Threat-niminen kampanja oli tuossa viime vuonna talvella, niin se tulee uudestaan vähän parannettuna versiona ja niin kuin pääsee sitäkin kokeilemaan. Se oli itse asiassa ihan hyvä kampanja. Katsotaan mitä tapahtuu. Green Circle on tää paikka. Mun hahmo ei kyllä näytä yhtään innostuneelta. Tässä on myös tullut asepäivityksiä, eli jokaisessa aluksessa on nyt lasereissa, niin on tämmönen kapasitaattori, joka on käytännössä siis... Mitäs mä nyt valehtelisin? Akku, mitä niinku generaattori lataa. Ja jokainen laukaus kuluttaa energiaa sitä akusta. Eli on ihan taisteluunkin tullut. Ilmeisesti ampuma-aseita, siis luoteampuja-aseita on nerfattu. Ostetaan se muuten jätski. I think you're going to be happy with that. No varmasti.
Jäten kanssa harvemmin menee kyllä pieleen. Ja pistin tuohon chattiin aikaisemmin niin referral-koodin, jos haluaa mukaan, niin se referral-koodilla kun liittyy mun referral-koodilla, niin saa 5000 krediittiä aloitusrahaa. Jos oikein paljon ihmisiä kutsuu peliin mukaan, niin sitten sai niinku tämmösen moottoripyörän ilmatteeksi kaikki, jotka on kutsuttu, mut se pitää aika monta kutsua. En usko, että se sitä nyt ihan. Eli tässä on tämän niinku yhtiön perustajasta mainosta. Täytyy sanoa, aika tyylikäs paikka. Kirsikkapuita. Voikkohan se lentävillä busseilla täällä sitten pääsee alustalta toiselle. Yritän vaan miettiä, että miten täällä näin, niin miten ne pitää nää ilmassa, mutta ehkä se on avaruusmagia. Okei, tämä ei ole paikka sellaiselle, jolla on korkean paikan kammo. Mä kattelin kaukaa, että toi näytti oudolta. Vois käydä vilkaisemassa, että mikä se on. Tuo on ihan varmasti jonkinlainen avaruuslentokenttä. Osittain pilvistä. Ja Crusader Industries tekee tosiaan avaruusaluksia. Niitä on kans tulossa. Ja näillä on maskotti. Se on kai pakko hommata. Komposiittimetalleja. Tää on taideteos. Päällä. Vähän niinku, että minkälainen fiilis tästä tällä antaa. Pelin kehittäjät on halunnut antaa vähän niinku tämmösen hyvin sereenin ja rauhallisen tunnelman tästä paikasta. Providence Platform, okei. Okay. Voin kyllä lyödä vetoa, että tässä on lentokieltoalueen ympärillä. Jo tää peli ei vielä käytä RTX:ää noissa shadereissa. On silti yllättävän hyvän näköinen. Kaveri oli. Joskus on tullut juteltua, että niin kuin ihmiset sanoo, että tämä peli ei ole julkaistu. No, kyllä tämä periaatteessa on, tai nykyään ei enää julkaista välttämättä kaikkia pelejä, vaan ne on alfassa, betassa, early accessissa todella pitkä. Until again.
Status. No 150, niin pehmolelu. Ilmeisesti niitä saattaa tämmösiä valaita olla, lentovalaita tässä kaasuplaneetalla. Joo, hyvä, että tultiin itse asiassa tänne. Mun nimittäin pitää ostaa, no siis aseet säilyy. Et niinku näissä näin, kun peli päivitetään ja sä joudut tekemään sun hahmo uusiksi, niin se, että mitä sulla edellisellä hahmolla on ollut päällä, niin ne katoo. Samoin lippaat aika usein niin kun, tosiaan menee niin kun, nollautuu. I think you're going to be happy with that. What? Täällä on jonkinlainen... Näköjään myy vaan 5 lipasta per... Okei, okay, jotakin on asetettu. Lippaita näköjään enemmän. Tällä hetkellä niin... Voisin näyttää montako on serverillä. Tää on pitkään ollut, että 50 henkilön niin kun serveri... Serverillä olevien henkilöiden raja on olemassa. Ja se johtuu siitä, että näillä ei vielä phasingia tehty tähän näin peliin. Eli ei ole massiivinen monen pelaajan roolipeli siinä mielessä, että ei ole vielä softaa olemassa, millä ne pystyisi niin kuin yhdistämään ihmisiä niin kuin, ja jakamaan niin kuin serverin resursseja niin kuin tehokkaasti. I think you're going to be happy with that. Tää on tämmönen niinku puhdetyö, mikä pitää aina tehdä, että ostetaan lippaa tuolle. Inventaario tulee kans muuttumaan, eli mikähän tässä ei ole pysyvää, vaan ne jatkuvasti kehittää tätä systeemiä. Raidetykki. Kun haluat pilata toisten pelaajien päivän. Lupistoleita löytyy myös. Tässähän on niinku semmoinen mahdollisuus, että sä pystyt myös tosiaan niin ostamaan. Katsotaan, onko tälle mitään. Et tainnut mitään uutta panssaria tulla. Okei, eli siinä on tehtäviä. Edellisestä versiosta saatoin näyttää, että tää on tullut tää ruutu, missä niinku mitataan niinku mun niinku luotettavuutta eri organisaatioiden silmissä. Chatti on maksimissaan 50 henkilöä tällä hetkellä serverillä. Näitä on museita servereitä, mutta kuitenkin. Eli odotellaan edelleenkin, että ne rullaa tämän järjestelmän. Koska tuo 50 henkilöä on vähän sillä lailla, että esimerkiksi jopa killan on vaikeeta päästä kokonaisuudessaan samassa serverissä. Me ollaan täällä Crusaderissa. Kaasuplaneetta. Alkaa pistää tässä näin niinku kohta puoleen sitten tota avaruuspukua päälle.
Ah, tässä on hissi, täällä pääsee kierrosten välillä. Hi, welcome. Tää on näköjään varakkailla tehty tämmönen niinku muotikauppa. Yleensä mä sunnustaudun ihan avaruuspukuun, koska avaruusmies. Tuossa pitäisikin itse asiassa niin käydä. Tänä pääsee kyllä tosi korkealle. Sitten mä pääsen tuonne tuoliportaan. Yläkertaan. Jees, hampurilaispaikka löytyy. Hyvä homma. Täällä on niinku hampurilaisia syödään ilmeisesti vuonna 3000. Edelleen. KFTL, Courier. Niin tohon voi tuoda niinku noita paketteja. Pakettien vienti on itse asiassa ensimmäisiä hommia, mitä pelaajat tekee tässä pelissä. Mut 5 sentteri tuolla. Lukossa. Okei, ainakin postitoimisto on löytynyt ja hampurilaispaikka. Joo, siis kaikkeen mitä pelaajat keksii tässä pelissä tehdä, niin esimerkiksi mä oon vienyt joskus jäänoon kuoleville pelaajille eri avikkoplaneetalle, kun avikko kuulen niinku juotavaa tippiä vastaan. Witcher Bar. Okei, löydettiin baaria. Kauppakeskus. Ensimmäinen kerta siis täällä näin. Jaha, tämä on se sikariporras, niin kutsuttu. Tässä sikariporras tulee tänne näin. Tämä Imperiumi on hyvin kapitalistinen ja hyvin amerikkalainen. Ketään tuskin yllättää. Eli toi on se paikka, missä käveltiin äsken. Hoo. No. Siinä voi ilmeisesti grillata. Tämmönen baari. Periaatteessa tämän jälkeen tämä Stantonin tähtijärjestelmä on niinku valmis. Et niitten pitäis vaan se server facing saada kuntoon. Ja siinä on toinen pelaaja.
nyypiä avaruusasussa. Niiden pitäisi vaan se saada kuntoon, niin sitten ne vois lisätä Pyro-nimisen tähtijärjestelmän, mikä on tämmönen lainsuojattomien paikka. Se olisi aika jees. Mutta että, niin kuin totesin, tarvii teknologiaa ensiksi vaan saada tää kehitettyä. Ja se ei ole mikään välttämättä helppo juttu. Okei, eli tätä pystyisi ostamaan ja myymään lasti. Tiedä kuinka pahasti se on tässä päivityksessä rikki. Itse en ole hirveästi. Mä oon joskus kokeillut siis tota kaupankäyntiä, mutta. Lähinnä on myynyt omia kaivamiani mineraaleja. Tässä on taas pieni tauko ollut, niin mä voisin ehkä, jos tänään ehtii, niin mennä vielä kaivostoimintaa suorittamaan. Tuossa on näköjään pussi. Tuommoinen tyylikäs. Siinä on sairaala. Eli sairaalatkin olisi pitänyt tulla, tai se on... Tuolla on käynyt huonosti tuolla tyypillä. Okei, voi Sanin omat kädet puhdistaa siitä. Medipennin voisin ostaa itse asiassa täältä näin. Ja onnelliseksi tekeviä pillereitä myöskin, jos niitä saisi. Nice choice. No, näillä pääsee ainakin alkuun. Welcome back. Sairaala. Ei ole ketään George Clooneyn näköistä tohtoria täällä tällä hetkellä. Hätä hissi. No, tää paikka saattaa tulla tutuksi pelaajille, jotka kuolee usein. Ja käytännössä sairaalat on niinku respaamispisteitä. Esimerkiksi jos tipahtelee tonne noin niinku kaasukehään. Employees-onni. Sitten. Nyt etsitään sitten, mistä pääsee bussilla niin kuin tuonne avaruuskentälle. Me aloitettiin tuolta. Toi menee tohon. Okei. Aika usein näköinen noita busseja kulkee. Tää on itse asiassa ihan mukava, että tässä on nyt niin kuin kauppakeskus. Ja kauppakamari ja sitten toi hotelli niin kuin itse samassa korttelissa periaatteessa. Sun ei tarvitse ladata tai lentää tai mitään muutakaan hissillä matkustella, että sä pääset niin kuin... Mun mielestä tää on ihan hyvin suunniteltu nyt. Okei, showroom and transit. SkyMed Transit lähti jo. Okei, tässä on, olisiko tässä aluskauppa vielä vieressä? Okei, tossa on niin bussireitti. Shuttle service. Industrial, okei, se on industrial platform, mikä me nähtiin. Ja toi ison pitkän omane on
Spaceport. Stormwind Sanctuary, Discovery Tour. Ja purpura. Purpura on niinku... Okei, tästä lähtee Spaceporttiin. Ja sitten se purppurareitti on niinku näköalareitti. Mikä me saatetaan muuten tänään ottaa, koska miksi ei? Ensimmäinen kerta täällä. Ensimmäinen kerta näissä paikoissa menee ihan oikeesti aina ihmetellessä. Tässä on itse asiassa sama. Joku uusi alus, voisin kyllä vilkaista mielelläni. Nähän todennäköisesti on tekemässä uusia aluksia. Tässäkin pitäisi ilmestyä tässä päivityksessä uusi alus, nimenomaan Crusaders Industrialta. Coming soon. Eli joku näyttely avataan tässä. Tää on luultavasti se on ensimmäinen... Seuraava paikka, missä on toi Expo. International Airspace Expo. Se on ollut nyt pari kertaa tuo toiseksi uusimmalla planeetalla. Niin nyt se on varmaan uusimmalla. Kuvittelisin. Niin päästään. Itse mä tein itse asiassa viimeisimmästä Exposta niin kuin video, mikä löytyy YouTubesta muun muassa. Niin toi oikein puolimmäinen saattais olla nyt se Discovery. Ehkäkö? Tai sitten ei. No se näkee bussipysäkillä, että mitä linjaa se on. Discovery point. The next shuttle is approaching the station. Nyt otan tän, koska näin tän ensimmäisenä, niin... Niin, katsotaas. Siellä toinen pelaaja juoksee. Please clear the hatch. Shuttle will be departing. Yrittää ehtiä bussiin tai jotain. Ei varmasti ehdi. Cloud U Station. Toinen bussi paikalla. Tässä itse asiassa saa aika hyvin tästä koko suhteesta nyt käsityksen. FPS vähän pomppii, mutta ei se mitään. Tää on nyt se sininen linja. Nyt me ollaan tässä näin niinku teollisuusplatformilla. Mm,
nää pystyy striimaamaan kanssa tekstuureita tässä moottorissa. Lumberyard, eli periaatteessa siis CryEngine. Tästä voit ostaa snackseja ja paitoja mukaan. Semmosta. Täällä on sentään ihan hyvin näitä ruokakauppoja. Ei tarvii kulkea niinku matkustella metrolla, että löytää jotain snacksia. Olisikohan täällä myöskin jalostamo sitten? Se on se toinen pelaaja. Varmaan joudun tämänkin ostamaan uusiksi. Tämä on perustyökalu. Nämä fysikaaliset komponentit on myös tulossa aluksiin, eli niin kuin siellä on generaattori, mikä tuottaa sitä jerkkua. Jos sen ampuu rikki, niin se on sitten siinä. Okei, näillä on täällä kans jotain kauppaa. Tää on selkeesti kaupallinen siirtokunta. Itkiviaria. Sininen panssari muuten näytti aika hyvältä, niin myös tattien puolesta. Okay, transit access. Jättänyt paljon suljettuja ovia tänne, jos haluaa joskus laajentaa tätä. Avaruuspensa-asemat on myös kokenut muutoksia viime versioissa, että aika paljonkin itse asiassa. Tänne ei todennäköisesti ole mineraalien käsittelyyn tarkoitettua kanta. Niitä on itse asiassa niillä avaruuspensa-asemilla. Voi omat mineraalit käsitellä siellä. Tää on vaan rahtiterminaali. Kyllähän ne järkyttävän hienoja on nää, mitä RSI saa aikaiseksi, että vai se IG, kumpi se nyt olikaan taas sitten, joka on kehittämisestä vastuussa. Okei, tässä pystyis myymään kanssa lastia.
Tultiin tuolla bussilla. Tämmöisen Discovery-linjan voisin mielelläni vielä löytää kyllä. Joo, lievästi tähtien sotaa tää kyllä on. Mut jo tonne avaruuskentällä voisin lähteä seuraavaksi. Kattoo jos löytyis. Olis tossa paukutteluakin tiedossa. Tää menee seuraavaksi avaruuskentälle, niin pysyn kyydissä. Tää tonne sisään. Jökkäs vähän tossa äsken. Ainakin toistaiseksi nää on ihan kohtuullisen luotettavia nää junat. Tourist platform. Providence platform and tourism platform. Okei, niin tästä lähtee eri porteilta eri suuntaan, niin... Kyllä purppuran linja ei välttämättä ole niinku... tällä hetkellä toiminnassa. Tähän on näitä uusimpia aluksia, sen saa vaikka 2 tankkia kyytiin.
Se nyt vähän muistuttaa Microtechia nyt tää niinku avaruusaseman sisätilat, että ne on huippumoderni tämmönen jostain syystä käsittämättömiä mutkia tekevä. Tuosta voi vuokrata aluksia, eli tässähän ei tarvi omistaa, vaan jos sulla on rahaa, niin sä voit vuokrata aluksen. Alussa se onkin itse asiassa ihan kätevä. Tehdään sitten Batmanit, eli... Katsotaan tota noin. Joku saattaa kysyä, että miksi sulla on useampi rynnäkkökivääri? No, näitä tuli yhdessä vaiheessa poimittua nimenomaan siinä niin... Siinä kun oli tää Xenothreat-niminen kampanja, niin mä siellä oli vastustajia aluksissa, mä poimin niitten aseet mukaan ja tämän jälkeen mulle jäi niin kuin iso kasa noita rynnäkkökivääreitä. Toivotaan, että joo, nyt se on näköjään onnistunut lataamaan. Mitä tehdään, niin... Otan vielä toiseksi. Toistaiseksi tuon kypärän pois päästä. Niin. Voisin nostaa... Se on vähän vanhanaikaisesti kauppa pitää antaa, mutta joo. Voisin ottaa niin kuin mukaan ruokapatukoita. Smart buy. Pari kappaletta ja sitten juotavaa. I think you're going to be happy with that. On tämmönen valtava reppu, niin sen on hyvä täyttää ruualla ja juomalla. Hi. Thanks for coming in. Smart buy. Chairman's Club. Pääsenkö mä tänne? Ei mä etä pääse tänne varmaan. Se on vaan noille, jotka on niinku kuukausitilaajia tässä pelissä. Kuukausitilaajat saa kaikkea
hyviä tarjouksia, mitä ne voi pelikrediteillä ostaa, niin kuin muun muassa lelupyssy, mikä on aika mielenkiintoista, mutta niin se vaan on. Okei, mistä mä saan aluksi? Sitten tässä on hampurilaispaikkoja nyt useampi tällä planeetalla. Ihan hyvä. Okei, nyt tää menee taas vähän pyörimiseksi. Skyway Transit on tossa. Tuli joku klubi. Tästä keskeltä saa aluksen tosiaan tilattua. Otan mun Super Hornetin. Se on varmaan ihan tällä hetkellä peruskuosissaan. Voisi tietysti niin kuin 07. Voisi vähän kokeilla räiskintää, niin et saisi fiiliksen, että mitkä ne muutokset on tässä pelissä. Näkee oikealla, kun lähtee latautumaan noin aseiden akut. You are clear to launch. Take off complete. Hudikin on muuttunut hieman. Näppäinkomennot on onneksi sentään vielä samoja. Täytyy muuten jossain vaiheessa tehdä niin tutkimusmatka, että kuka syvälle pääsee kaasuplaneettaan. Star Citizen mahdollistaa tämmöiset pienimuotoiset löytöretkeilyt, että mitä mikä on mahdollista ja mikä ei. Tämä on niin kuin suojelun alueen ulkopuolella, niin mä luulisin, että se peli antaa mun lentää vaikka rakennusten välistä, jos mä haluan. Osa rakennuksista oli niin muilla planeetilla sellainen suojeltuja, mutta automaattipilotti vaan veti pois sitten. Tämä on nyt Top Gun
Top Gun hetki. Nämä on muuten tosi pitkiä nää. Raiteet vai mitä nää nyt onkaan, mitkä yhdistää näitä platformeja. Kymmeniä ja kymmeniä kilometriä jatkuu ympärinsä. Jokinlaisia yksityisiä paikkoja. Tämä nyt on näyttää olevan kauimmaisen paikka mitä on. Noin. Kaikille uusille planeetoille pitää aina laskeutua johonkin hassuun paikkaan, että... ensiksi nousta pois täältä ilmakehästä. Jyrkempään nousukulmaan tai aika paljonkin jyrkempään.
Sinne sitä kaupunkia itse asiassa näkyy, se on aika laajalla alueella. Peittyy pilviin. En tiedä mistä ne mittaa tuota korkeutta kaasuplaneetalla. Olisikohan se, että jonkinlainen niinku kiinteen kaasun ja märkäpinta. Periaatteessa tätä planeettaa varten ihan kehittänyt nämä pilvet, volumetriset pilvet, mitä ne käyttää. Tosin voi kaikkeen muuhun planeettoihin sitten myöskin niin kuin tätä näin hyödyntää se. Tää on tämmönen screenshot-simulaattori. Tää on parikymmentä kilometriä noustunut. Uskon, että kuluu löpöä, kun nousee. Niin. Sitten tosiaan tarkoitus lähteä vähän kaivostoimintaa harrastamaan. Mun täytyy ostaa vaan uudestaan noi kaivoslaserit tohon aluksi. Vahva ehkä. Joo, todennäköisesti. Iso kaivosalus nimeltä Myyrä. Heti parani ruudun päivitys muuten, kun päästiin avaruuteen. Kukaan ei ole millään tavalla yllättynyt. Arborit on ihan... Okei, mulla on lansetit. Mulla on edelleen lansetit. Mikä on ihan kiva, mun ei tarvi ostaa sitten mitään. Quantum drive is now off. Noin. Toi saattoi olla hieman ehkä lievästi vaarallista lentää sokkona niinku asteroidikentässä, mutta...
Niin jos on edellistä kerrasta taukoa, niin nämä on kokenut ihan kohtuullisen muutoksen. Nämä on nyt tämmöisessä kaasupilvessä nämä asteroidi Lagrangen pisteet, missä on avaruuspensa-asemat. Tässä on nykyään tämmönen laskeutumismoodikin. Okei, tän skannaus toimii näin nykyään. Siistii. Laskeutuminen ilman, että laskutelineet ulkona ei ole kannattava. Okei, äsken tapahtui jonkinlainen järkyttävä virhe. Mä ihmettelen, miksi mä kuollut. Ilmeisesti peli luuli, että mulla on kypärä päässä. Hengitin tyhjiötä tossa äsken. Ei hyvää päivää. Ammattimies selkeästi. Jostain syystä on kun tullut ehkä kuunneltua näitä musiikkeja sen verran paljon, että mä kyllä pistän nyt vinampista tulemaan jotain musiikkia, mikä on niinku... Musiikki on sitten tekijäoikeus vapaata. Jos joku kysyy. Tuossa vasemmassa yläkulmassa pitäisi niinku lukea sen. Kappaleja soittaa nimi, jos skripti toimii. Saattaa tietysti olla, että se räjähtää täysin käsin. Ei muuta kuin sitten mainaamaan vaan. Ja jos tykkäätte hidastempoisesta... Okei. Okay. Joku
pelaaja pisti tossa noin, että tarvii kyytiä. Terve Perri. Tyyppi. No. Vilkasin, että on varmasti se kypärä päässä, koska mä en halua tukehtua. Ei varmaan tarvii apua toi pelaaja. Metsästetään, missä oli se hotspot, mistä tuossa luukun sai auki. Ammattimies työssä. Noin, löytyy. Ne fysikaaliset komponentit tulisi niinku tämmöisiin komponenttipaikkoihin sitten aluksessa. Tämä on itse asiassa kolmelle suunniteltu alus. Lennä sitä yksin. Siinä on vähän slinkiä, mutta se toimii. Ja niin kuin mä olen aikaisemmista videoista näyttänyt, niin tässä on itse asiassa ihan hyvät nämä tilat. Joo, neljä pukkaa. Ja suihkuvessa. Vessasuihku. Oranssialus. Sitten. Thank you. And please visit again. Okei. Olemme täällä siis. Okei, tossa. No, sain kohteeksi. Aaronin asteroidivyöhyke on tuossa noin planeettojen välisessä avaruudessa. Meidän täytyy katkaista meidän kvanttia jo juuri niin kuin oikeaan aikaan. Eli 12,7 miljoonaa kilometriä. Aika tarkalleen. Eli ei kannata nukkua tällä reitillä. Yllättävän kiltisti tämän näköjään tämä Star Citizen tällä hetkellä toimii. Helpompi ehkä striimata kuin aikaisempaa versiota. Okei, 15. Paina kaikkia nappeja. Ammattimies työssä.
Tämä on tämmöinen asteroidikenttä. Osuttiin itse asiassa aika tiiviseen kohtaan. Sekin on, tämäkin on tietysti muuttunut viime aikoina. Tuo nykyään tämä skanneri antaa tuommoisen summittaisen paikan, että se voi teillä olla. Se oli ennen vähän semmoista arvailua, että... Joo, siis tässä on kyllä lasertykit myös, mutta mä en usko, että noilla tekee yhtään mitään. Pystynkö mä skannaamaan nykyään pilotin paikalta yhtään mitään? Siis niinku... Tietysti hidastaa hieman tätä touhua, jos täytyy hyppiä tuonne tykkitornin puolelle, tai siis kaivoslaserin puolelle niin skannaamaan. Tai sitten se on niin kuin apukuski voi niin kuin skannata. Aikaisemmin pystyi nimittäin skannaamaan sen, mitä mineraalia se on. E-tyypin asteroidi. Ei ole kuumineraalia. Mä itse asiassa arvokasta kuumineraalia tässä etsin. Tää melkein tarkoittaa sitä, että jos ei pilotti yksinkertaisesti näe, että mitä mineraalia siinä on, niin kannattaisi olla niinku tiedustelualus. Tai joku toinen tekemässä sitä hommaa. Oh,
semmonen asteroidiparvi. Mutta. Onko tässä mitään? Täältä tuolelta pois, niin olisiko tuolla naapuripenkillä niin mineraaliskanneri. Tää vaan vie enemmän aikaa, tämmönen kun joutuu hyppimään paikasta toiseen. Näköjään myös kaivos ollut janottaa aika tehokkaasti pelihaamoa. Se on varmaan ilmeisesti niin hikistä puuhaa. Avaruuskivien kaivaminen. Kivi. Ei periaatteessa mitään siis vikaa, mutta kuu mineraalia etsitään, mikä on niinku räjähtävää. Harminaista, jos tässä ei ole enää mineraaliskanneria pilotilla. Se oli vaan niin kätevä. Kaukaiskannaama. Mulla on se yhden miehen kaivosolus, mikä saattaisi olla ehkä siis juuri niinku passeli tämmöseen touhuun. Jos siinä on kaikki yhdellä penkillä, niin se on musti. Tässä pitäis olla useampi kaveri näköjään mukana.
Eli mitä tää käytännössä tarkoittaa on se, että sä oot niinku vaikka Discordissa tai jossain voicessa kaveritten kanssa ajaa vaan lähelle ja kysyy, että mikä tää on ja kaivosmies huikkaa sitten, että mikä se on. Ei se huono siis on, mutta se tekee vaan niinku tämmöisestä isommasta aluksesta niinku tai suhteessa ole tehokkaampi kun se pieni kaivosolus. Et niinku sä et ole tehokkaampi, vaikka sä omistat Star Citizen, niin se isomman aluksen. Joku Arrow kevyt hävittäjä on PC niinku isotkin menetuu. Se on tietysti mielenkiintoinen havainto, että parista saasta näytöstä varmaan tässä. No ei välttämättä ole niinku toimivia mainattavia kiviä sitten, vaikka ne näyttää sitä. Niitä on ollut aina kaikissa versioissa. Mä en tiedä, mihin mä loukkasin sen jälkeen. Säätäminen näyttää kyllä nykyään tältä. Taas hetken ei ole tällä lentänyt, niin tulee lennettua ohi.
tapana vähän hyppiä liikaa alas. Siinäkin on timantti ihan kivasti. Ei oo vaan semmonen mitä etsitään. Ainakin planeetan pinnalla ne kuumineraalit on punertavia. Täytyy katsoa, onko tässä versiossa myös avaruuskivet punertavia. Sen visuaalisesti niin pystyy sitten arvioimaan välittömästi. Kannattaako skannata. Tässä vaan versiossa nyt ei tuu noita aikaisemmin jäi ainakin semmonen piste kartalle, kun sä tutkit kiven, että tässä nyt ei niinku välttämättä tiedä mitä on aikaisemmin. Tää on käyty katsomassa, niin tuossa on noin 4. Neljä kiveä ja toi yksinäinen. En tiedä oikeesti vielä mitä sanoa tästä uudesta hoodista. Vähän niinku okei, kaikki tarpeellinen tieto on nyt täällä näin. Nyt tuossa näkyy toi paljon noin laserit on latautunut ja muuta sellaista. Myöskin. Saatan palata prospektoria käyttämään taas tämän jälkeen. Okei, tää on hämmykivi. Se aikaisempi taktiikka tosiaan perustui siihen, että pystyisi skannaamaan ne nopeasti, että mikä tää on. Että okei, tää on S ja K ja tän kuuta. Eli etsi sieltä nopeasti ne kuut ja sitten niinku niitä lähti mainaamaan. Tää nimittäin, ne on kohtuullisen vaarallisia myös.
tää on sit tietysti sääli, että jos toi antaa niinku hämy tuloksia myös. Toki näyttää ihan tavalliselta toi kivi. Tietysti se on vähän tyhmää ajatella sillä, että jos se pystyy sen Mark I eyeballaan niin katsoa, että mitä mineraaleja siinä on. Todellinen kompositio noissa on aika monipuolinen kuitenkin. Kierrellä samoja, eli otan seuraavaksi etäisyyttä tähän paikkaan vähän ja... Tähän menee kyllä jonkinlainen aika tottua tähän uuteen hoodiin. Tosin tässä on tämmösiä pieniä kivoja juttuja, niinku tommosia ihan pieniä tutkanäyttöjä hoodin niinku alalaidassa. Ymmärrän kyllä, että toi olisi huomattavasti enemmän niin kuin mukana miehistössä toi kaivosmies myös lentojen aikana, jos sen täytyy tunnistaa kohteita.
mut silti Prospektori on tosi hyvä. Siinä on vaan pieni ehkä tankki, niin... Kyllä tää on uskallattua sitten. Tänen tossa just, että kun vielä kaivostoimintaa on kukaan niinku tehnyt mitään tämmöstä cheat sheetia. Meta tuntuu elävän tässä pelissä, että mikä on, niin kuin, mikä on oikeasti se paras ja tehokkain tapa tehdä asioita ja sitten vähän erimielisyyksiä. Sitten tässä on, jotkut tykkää tästä mainaamista, että toisetaan räiskiin otetaan pontteja. Räiskintäkin on vaikeutunut tässä huomattavasti. Että... Tulevas mielenkiintoista musiikkia taas.
Okei. Ehkä valot päälle kannattaa seuraavalla kerralla. Ei törmätä aivan tuohon asteroidiin. Aika raskaskin itse asiassa. Myöskin jos ei tähtäisi siihen kiveen, niin se voisi olla ihan oikeasti hyvä. En osaa vielä tätä uutta skannausta hyödyntää ihan täydellisesti. Lento aina uuden version jälkeen, niin vähän totuttelua näihin juttuihin. Tietysti mä oon hetken aikaa ollut poissa tästä pelistä, mä se niin selittää kanssa.
karvan verran lähtenä. No se ihan ok. Ok. Joo, tää on niinku alfa-beta vaiheessa olevissa peleissä just aina tää, että asiat muuttuu. Sitä kehitetään eteenpäin, niin on pakostikin muuttumassa. Tää on periaatteessa tosi turvallinen paikka, koska kukaan ei mua löydä. Pitäis olla piikkö, niin piti vaan oma ryhmä käytännössä. Tuntuu ainakin tosi turvallista. Ei oo hirveesti lagiin pomputtanut tota eteen. Myös ei halus. Aikaisempia videoita mulle. Se on ollut melkoista niinku... melkoisen pelottavaa aina välillä se säätö. Täytyy aina muistaa nostaa toi nokka niin tosi ylös, että pääsee. Katsotaan missä kohdassa mä loukkaan itseäni. Se vaan lagi, että se yrittää glitsata mua päin tota. Ouch. Toi on kyllä bugiraportin aiheena. Bugiraportin niinku ansainnuttoma. Toi noin. Kun nousee tikkaa ylös, niin ottaa osuma. Täytyy vielä pilkkoa pienemmiksi. Nyt se rupesi kannaamaan. Tuossa on ihan hyvät wolframit.
Tuossa on taas hyvät laraniitit. Täytyy katsoa, pilkkoa ihan pienempiin imuroitaviin kiviin ja sitten katsoa, että mitä niinku kannattaa ottaa. Tietysti meillä on kyllä ihan hyvin tilaa. Se ei ole siitä kiinni. Yleensä mä en saa koko ruumaa täyteen kuumineraalia, vaikka löytyisikin. Sanoisin, että se prospektori lähtee kyllä seuraavaksi lennolle, koska inert materiaalista tai kannalta varmaan täyttää ruumaansa sillä. Varaniittiä tosi paljon. Ihan ok. Jos olisi esimerkiksi useampi tyyppi aluksessa, niin pystyisi niin kuin kahdella laserilla töhöttämään niin kuin jotain kiveä, joka on massiivinen tai resistoi. Tai sitten toinen voi vain imuroida. Toinen leikkelee, toinen imuroi ne mukaan. Aina se bugi tämän kanssa nyt, niin kuin, että ottaa vahinkoa, kun nousee pois, niin se ei oikein innosta käyttää. Avaruusimuri. Lähes 100-prosenttinen wolframi patukka tuona. Tää on nyt näitä vähän arvottomampia mineraaleja mukaan, jos ei löydy kuumateriaali.
tarpeeksi korkea, niin kaikki tää ottaa. Tää riippuu ihan siitä, kuinka pieneksi osiksi tän saa. Orson oli kyllä ihan hyvän näköinen planeetta siis sillä. No, ainakin nyt tuli vähän mineraalia otettu mukaan. Voisi vielä jonkun paikan katsoa ja sitten lähteä tukikohtaan. Nyt ei tullut tätä vahinkoa. Jos on joku kollisioiden kanssa ongelma. Antaa aika vahvan signaalin kyllä.
A chain from mole to prospect mining. Let's lose this. Periaatteessa mulle riittäisi, jos toi pilotti näkis sen asteroidin tyypin, niin onko se M vai B vai Q. Koska sitten tietäis, että Q tietää, että tarkoittaa heti, että se on niinku iso riski, iso mahdollinen niinku palkkapäivä. M-tyypin tämä. Okei, tuossa on puolet wolframia, että se ei ole törkeen kallis arvokas mineraali, mutta niin... Use V after it done a pink, että okei. Hyvä yhteisö tässä pelissä. V-nappia pitää nyt enää painaa. Tää on muuttunut vähän yksi kannaus muutettiin. Säästäisi niinku tuota jalkatyötä aika paljon. Okei, no mulle riittää, vaikka mä pikkasen saisin pinkkiä se. Ja siinä asteroidissa on nopeasti katselemaan, että mitä tässä... Tai että onko se glitsannut se kivi, että se ei ole oikeesti... Se on hämykivi, se ei ole mainittavasti. Järjestää kuitenkin aika tässä pelissä. Ainakaan nää kivet on nyt räjähtänyt myöskään silmille, mitä on tosi paljon. Siis silleen niin aika turvallista tää on ollut. Turvallinen paikka myös maailmassa. Täytyy pistää paloiksi, että sen saa mainittua. Se on 100% wolframia. Kai täällä luonnossa ihan olla mahdollista, mutta niin, kuitenkin. No, pelissä on mahdollista. Mulle enkä prospektoria on nimenomaan toi isompi rahtisäisi. Mutta tää on varmaan ihan hyvä taktiikka, että ottaa sitä niinku seuraavaksi arvokkaan mineraalia, jos ei löydy sitä kuukiveä. Minimoidaan ajankäytöstä tuleva menetys.
näköjään toi mineraali säiliön niinku sisältö, niin se ei nyt tota noin niin se vie mukaan näköjään, että se ei niinku näytä ihan oikein tota. Pelitä saattaa lagittaa mut vaan päin tota kaiteita tossa, jos mä käännyn heti vasemmalle tai oikein. Vähän etäisyyteen. Tuohon tulee tuommoinen niin kuin skannaus. Skannaustähtäin jonkinlainen. Kun on mennyt tota noin niin skannaa pingin esimerkiksi tekemään. Ja siinä täytyy vaan oikea ajoitus ottaa jotain. Ja täytyy sanoa, että todennäköisesti tämäkään ei ole sit pelin kehittäjien niinku se, että mitä ne suunnittelee. Taas mä vähän avasin, että nokan. Pienempi, sen pitäisi kyllä toimia.
saatu kaatua tää peli tosiaan. Tai siis serverin kippas. Katsotaan hetken aikaa, että mitä tapahtuu sen. Toi on aika hyvä merkki siitä, että se on, serveri on kippaamassa, kun niin ei tota noin niin. Kommunikaatio niin ei toimi. Vielä pingaa serveriä ja sieltä tulee jotain tietoa, mutta ei ihan hirveästi. PV5 megabittiä sekunnissa. Joo. Katsotaan mitä tapahtuu. Tää on pikkuhiljaa mennyt paremmaksi ja paremmaksi, että niin on saattanut niin kun päästä takaisin niin välillä jopa siihen tilanteeseen missä on, ja ne on kehittäjät on parantanut tätä näin. Tiedätte, tunnistanut sen ongelman, että ihmiset ei tykkää, että ne crashaa, ja sitten ne joutuu niiden aluksen tosiaan lunastaan ja Parin tunnin työ menee hukkaan ja muuta tällaista näin. Tän takia just mä niitä arvomineraaleja tosiaan lähden metsästämään, että jos löytyy semmonen, niin semmoista nopeesti sitten se niinku sulattoon mahdollisimman nopeesti. Missään nimessä tää ei ole yhtä epästabiili kuin niinku vuosi sitten oli. Niin joo, tosiaan viime lokakuussa on aloittanut Star Citizen pelaamisen. Se vaan kestää tosi pitkään niinku tää kirjautuminen takaisin peliin. Jostain syystä. Mua vaan kiinnostaa nyt se, että... Ah. Joo. Joo, no, koko alus ja lasti meni siinä. Tämä on Star Citizen. Dark Souls ja Star Citizen ja... Joo. Melkoinen päivä tosiaan. Dark Souls ja Star Citizen on jotenkin ehkä ne täydentää toisiaan, sanotaan nyt vaikka niin päin. Tai sitten mä otan kaivoskärry ja rupeen niinku timanttimetsästäjäks taas. Siinä saa aika nopeesti kuitenkin niinku valuuttaa. Isompi vaara siinä, mutta niin se on niinku, sillä pääsi lähtemään, vaikka niinku olikin vaarallista, että varmaan se, että niinku noin. Mutta ehkä tätä peliä tarpeeksi. Mä Chernobylin laittia niin kun vaihdan siihen tuossa kymmenisen minsan päästä. Eli itse asiassa Crash tuli juuri sopivasti. Ei muuta kuin tosiaan niin tähän hätään niin kun tauko, ruokatauko ja sitten niin kun vartin kuluttua jatkuu.